Ja tervetuloa taas. Noniin, no pannaanko unboxate? Onhan täällä tarroja. Rebel on. No rules, kämpeläät. Tuo on kyllä aika jännä. Lähdetään tarkastelemaan. Poland. Tässä on johtoja. Sitten täällä on CDI 5-pin Formongebike. Käynnistysboli. Vaiheboli. Imukaula. Plus tiiviste plus bultit. No niin, nyt varmaan tulee ite moottori. Hei, mä tilasin kylläkin musta. Ai oikeesti? Täällä on joku todella pieni kaasut. Gas-utin. Täällä on qualification certificate. No, katsotaanpa saisiko mä tällä pihaa. Se on 81. Niin näkyy. 124. No niin, no sen tässä on oikean kokoon. Nyt heti ekaksi uudesta moottorista, niin vetäis tää sytytystulpan kierteet vituiksi. Check the oil enough or not before starting. Nämä kaksi menee CDIlle. Ja tuo on maa. Mikä on valkoinen ja sitten tuo mintunvihreä ja punainen. Katsotaanpa sitä kuvasta. Nää on vappamerkki. Noniin. No mulla on takuu tähän. No. Tuot sen moottorin tähän. Tehdään tämmönen taktiikka, että mä menen näin. Istumaan sitä ja oottele. Niin. Nyt se menis. Nitkuttelis vaan vähän. Nyt on kaasarin kasauskappale vittu. Kaasari ei mahu paikalleen teme. Ei helvetti. No niin, otetaan se pois. Tosta tuu mitään, vittu. Hei, tästä jos sentään käyttänyt koko elämä. Life savingsia tähän paskaan. True. Mä en jaksa niinku yrittää mitään, mä vaan teen jotain. Vittu, työnnä se nyt vittu. Joku rälläköön tämä vittu 8 kappaleeseen. Eikö tota saa, ei sitä saa irti tietenkään tuolta. Ei sen pitää ottaa jarrulevyjä. Ei jumalauta. Tännehän rupes tekee sitä takia vitu noilta saatana hiilari-osia. Jotakin patonkeja ja... Hiilari paskaa hilaarista. Poikkaamaan tuon liitin takaisin kiinni. Joo, ja tärräät. 2020 kesä Ai perkele, kun on lämmin. Nyt on isäukko ja poika kyllä hommissa, voi vittu. Lämpäätä se tinaa juoksevaksi siitä. Älä polta mun sormia, please. Saatana. Joo, ja nyt tuikata. No ei vittu, se on synkkää tykitystä aamulla 6 herätys, vaihtaa öljyjä 8 tunniksi ja sitten korjaa tätä vitu paskaa toiseksi 8, sitten nukkumaan. Kolastaa vitu hienon leimapuksen. Moi. Vittuun siistiä, poikako... Ei saatana. Poikako piirsi vittu. Tutuusko laittaa kuvaa, kun jää kapitoon. Joo. Joo. Ei vitussa oo. On. Niin, tuo kaasun paskahan voi ottaa varmaan irti tuosta. Sähköt vissiin pelas nyt. Joo, ei oo vielä aikaa vittu. No niin. No ei hirviä hyvältä näytä. Joo, kyllä me joutaan pätkäset tuota kuorta nyt jostakin välistä. Mä ottaa toista ja sitten pitää kiinni sitä vaijerin kuorista. On ollut vaikeeta. Täällä. Ai vitum! No hei, kato. No niin. Kato mikä... 31. kosketus. Siitä ei muuten oo toista semmoista. Sitä ei myöskään ollut missään täällä kaasarin sisällä. Sitä Niin tuohon on muuten mennyt oikeesti poikki. Joo. Semmoista se tuli. Sitä ei ollut missään sitä palasta. Mä laittaisin tuostakin ehkä viestiä. No niin. Ja heistä puuttuu rikkamu. Sitten vaan kiertet vituuksi. Kyllä.
Oh yeah. En mä tiedä paranniko tuo ketjulinja juurikaan, mutta Vähän. vähän se on vähän.